Jaha. Mites tämmönen mahtaa rokata? Ajattelin kokeilla tää uutta Orange Jägeriä. Pelkkänä se nyt ei ole mitään ihmeellistä perhana makiaa. Jos sitä laittaisi vähän tohon noin normiringin verran. Olisiko sitten joku Coca-Cola siihen aika passeli veto? Voisi olla vähän kylmempää tuolta. No, en tiedä. Se selvii maistamaan sit vaan. Tommonen meni vähän. Liikaa tuli liian plissu. On toi 3.2 sentään. Niin maara. Otetaan me siihen oikein joku tyylikäs rinkkirikko. No. Katsotaan. Ei oo hävi. Hyi saatana, olis pitänyt laittaa energiajuoma ennemmin. Kokeillaan sitä seuraavalla videolla. Hyi saatana. Kyllä se ne juo pahimpaa hienoa.